Onko siivoaminen oikeaa työtä? On, tietenkin. Paitsi ehkä Riikka Purran mielestä, joka siis kaivoi esiin klassikon, että työttömät pitäisi laittaa risusavottaan tai siivoamaan tukiensa vastineeksi, ja se ei veisi keltaa oikeaa työtä. Just joo. Tämä tuntuu jotenkin niin absurdilta, että samaan aikaan kun meidän järjestelmä jatkuvasti rankaisee työttömiä, jotka yrittää tehdä jotain hyödyllistä, opiskella tai pohtia erilaisia yritysideoita tai olla muuten aktiivisia, käydä ehkä keikkatöissä joskus, niin heti järjestelmä potkii nilkoille. Mutta sitten ollaan valmiita rakentamaan perhanan hankalia himmeleitä siihen, että pakotetaan ihmisiä siivoustöihin tai risusavottaan tai muuhun tämmöiseen. Ja se, mikä siinä tuntuu kaikkein typerimmältä, on se, että siinä on kaksi vaihtoehtoa. Joko se on duuni, joka kannattaisi teettää rahaa vastaan, jolloin näille ihmisille voitaisiin maksaa oikeata palkkaa, tai jos ne teetetään ilman palkkaa, niin siinä käytännössä syödään pois työpaikkoja. Siivousalan yrittäjät on varmaan tosi mielessään siitä, jos aletaan korvaamaan siivoustyötä sillä, että pakotetaan sinne työttömiä tekemään ilmaisiksi asioita. Ei minkään valtakunnan järkeä. Toinen vaihtoehto on se, että ne työt on silleen hyödyttömiä, että ne on vaan puuhastelua, ja siitä ei opi tai kehity mitään sen kummemmin, jolloin se oikeasti vaan haittaa näiden ihmisten työnhakua ja työllistymistä. Mä en jaksa käsittää tätä logiikkaa.